Panu on meidän tellukikkailija, aivan huima, vetää varmaan takaperin reiliäkin niillä telluillaan ja nyt se kokeili ekaa kertaa ilmeisesti kunnon pyydää ja on ollut kyllä hyvät naurut, kun me ollaan sen pannutuksia seurailtu ja katsottu, kun se kehittyy ja hirmu aktiivinen ja optimistinen tyyppi, että aina vaan uudelleen ja kyllä se siitä lähtee ja meillä on ollut hyvä tiimi kyllä, kaikki on oppinut varmaan aika paljon. Panu, joukon nuorin, tosi mukava, pitkä oikka. Laskee hyvin telluilla, new school miehiä, vissiin vetää reileistä grabbeja muutena ja feikkinä. En kyllä ihan tiedä mitä se tarkoittaa, mutta kovat on jutut, siis niinku näillä new school miehillä. Kerrassaan mainio kaveri ja aika hyvin, että noin nuorena pääsee kokemaan tällaista. Et silloin niinku aika paljon kurottavaa sitten tulevilla reissuilla, niin se voi aina vaan muistella, että eipä ole yhtä hauskaa täällä kuin oli siellä. Et sinänsä sääli homma, että kaveri pääsi näin aikaisin. Nyt on loppureissut sitten pilalla. Panu edustaa sitten vähän tämän nuorempaa sukupolvea, mutta mä veikkaan, että Panu kyllä sai aika ison kärpäsen pureman tästä reissusta ja varmaan laskee aika paljonkin tulevaisuudessa. Varmaan luulen, että se on imennyt aika paljon sitä kaikkea, mitä me ollaan pyritty niille selittää ja varmaan saanut hyvää oppia kaiken kaikkiaan ja Janilta varmasti telemarkkitipsejä voin kuvitella, että aika paljon. Varmaan enemmän kuin mitä se on koskaan saanut kieltää missään. Ihan varmaan jos on seurannut yhtään ja Jani laskee, niin siitä se pystyy jo imuttamaan varmasti tietotaitoa. Kaiken kaikkiaan juuri sitä intoa, ennen kaikkea hyvää intoa, semmoista niinku halua ja semmoista intoa on niinku selkeästi havaittavissa. Loistava tyyppi ja virtaa täynnä ja innokas oppii näitä uusia asioita. Että ehkä pikkasen vielä tekniikka haussa, mutta hyvä potentiaalinen laskija rinteiden ulkopuolellekin. Ja varmaan tämän viikon aikana niin Panu on saanut aika paljon uusia vinkkejä ja kuulostaa ainakin erittäin innostuneelta oppimaan lisää näitä juttuja. Siitä tulee vielä joku päivä hyvä laskija. Panu on kyllä ehdottoman avoin oppia. Se on hyvä juttu aina. Ja huomaa realiteetteja, että miten iso ero on rinteessä ja rinteiden ulkopuolella. Ja tää leiri on varmasti aukaissut Panulta silmiä ihan joka suuntaan.